Ja näin pyörähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään opetusosuudesta vastaa Tapani Suonto. Sitä ennen kuulemme One Way-uutisia maailmalta ja ne toimittaa Jussi Peimola. Uutisia lyhyesti. Ensimmäiset orvot ovat muuttaneet Malawin orpokotiin. Orpokoti päätettiin avata, kun jo aiemmin vanhemmistaan orvoiksi jääneen sisarusparven isosisko huoltaja kuoli maaliskuussa. Koska sisaruksille ei löytynyt uutta huoltajaa, 5 nuorinta otettiin orpokodille, samoin kuolleen isosiskon 9 kuukauden ikäinen Isaac-vauva. Orpokoti ei vieläkään ole saanut virallista avauslupaa. Rukoillaan, että lasten tulo nopeuttaa luvan saamista eikä vaikeuta sitä. Malawissa on jo muutaman vuoden toiminut neuvoa antava lasten parlamentti, johon jokainen kunta nimeää omat edustajansa. Falomben kunta päätti valita oman edustajistonsa One Wayn orpo-ohjelman orvoista. Nämä 36 lasta ovat jo osallistuneet ensimmäiseen parlamentin kokoukseen. Kampalammen klinikalla järjestettiin ensimmäistä kertaa ihan oikea näöntarkastus. Vision for All-ryhmän silmälääkäri ja optikot vierailivat One Way-kylällä maaliskuun lopussa. Yli 300 Kulamben laakson asukasta sai uudet lähi- tai kaukolasit itselleen. Intian perjantai-kristukselle illoista alkanut nuorisotyö on laajentumassa herätykseksi. Sadat nuoret ovat jo innolla mukana jakamassa evankeliumia ystävilleen. Friday for Christ-työtä pyritään nyt laajentamaan Vijayawadasta muuallekin Andhra Pradeshin osavaltioon. Katulasten kuntoutuskoti Intiassa on alkukesästä valmis vastaanottamaan ensimmäiset asukkaansa. Jo 6 lasta odottaa kodin valmistumista. He eivät enää halua palata kadulle, vaan toivovat itselleen uutta parempaa elämää ja tulevaisuutta. Wendell Nivasin lastenkoti Intiassa on nyt virallisesti toinen One Wayn orpokodeista. Koska kodilla on tilaa, sinne on jo otettu monia uusia hoitoa tarvitsevia orpoja. Siksi Intian orpotyössä tarvitaan myös monia uusia suomalaisia kummeja. Ugandan Agape-keskuksen yhteyteen rakennettu terveyskeskus on valmistunut. Ugandassa tammikuussa käynyt tiimi teki näkemänsä pohjalta hankesuunnitelman, jonka pohjalta ulkoministeriölle on nyt jätetty anomus vesi- ja terveyskeskushankkeen rahoittamisesta. Nepalin työmme on laajentumassa Nepalia ympäröiviin maihin. Saatchi Kurian pitää jo säännöllisesti yhteyttä Tiibetin ja Bangladesin kristittyihin. Kurianit rukoilevat nyt, että työ voisi levitä myös Bhutaniin, Tiibetiin, Bangladesiin ja Pohjois-Intiaan, jotka ovat olleet hyvin sulkeutuneita evankeliumille. Kiinassa on tehty ensimmäinen leikkausmatka. Työntekijämme Jean ja Paul matkustivat hoitajatyttöjen ja lasten kanssa 11 tunnin matkan päässä olevaan hyvään ja edulliseen sairaalaan, jossa 9 lapsista leikattiin. Kaikki ovat toipuneet hyvin. Primorskin eli Koiviston lastenkodin orpolasten kesäleiri järjestetään kesäkuun alussa jo 4. kertaa Kalvikin kartanolla Espoossa. Lapsille leiri on vuoden kohokohta, jota he odottavat edellisen leirin päättymisestä lähtien. Leirille tarvitaan vielä vapaaehtoisia auttamaan muun muassa ruoanlaitossa, kuljetuksissa ja askartelussa. Suomen kansallisoopperan taiteilijat lahjoittivat konsertin Malawin työmme hyväksi oopperan lämpiössä huhtikuun alussa. Ohjelmassa oli monia iki-ihania aarioita muun muassa Don Giovanni, Taikahuilu ja Rigoletto-oopperoista. Noin 300 hengen yleisö sai mahtavan oopperaillan ja Malawin työmme
kaipaamansa rahallista tukea. Kiitos jokaiselle esiintyjälle. Tässä Vanvei-uutiset tällä kertaa. Ja nyt on vuorossa ohjelmamme opetusosuus. Siitä vastaa Tapani Suonto. Psalmissa 31, jakeesta 2. Herra, sinuun minä turvaan, älä sani minun ikinä häpeään, tulla vapahda minut vanhurskaudessasi. Kallista korvasi minun puoleeni, riennä pelasta minut, ole minulle turvakallio, vuorilinna, johon minut pelastat. Sillä sinä olet minun kallioni ja linnani, ja nimesi tähden sinä minua johdat ja talutat. Me kaikki tiedämme, että Jeesus Kristus on tullut meitä pelastamaan, eikö niin? Hän on tullut pelastamaan meidät iankaikkiselta kadotukselta ja kaikelta turmiolta. Hän on tullut pelastamaan meidät perkeleen vallasta, tältä maailmalta ja sen eksytykseltä, synnin orjuudesta ja sen tuomasta kärsimyksestä ja niin edelleen. Pelastus on meille äärettömän tärkeä ja tuttu asia meille, jotka uskomme Jeesukseen, Kristukseen. Mutta on vielä yksi, mistä Jeesus on tullut meidät pelastamaan, ja siitä haluaisin tänään muutaman sanan sanoa. Yksinkertaisesti Jeesus Kristus on tullut pelastamaan meidät meiltä itseltämme. Jos ajattelet sellaista hirmuhallitsijaa kuin Adolf Hitler ja kaikkea sitä, mitä tuohon nimeen kätkeytyy, mikä dramaattinen, järkyttävä historian jakso, josta hän on vastuussa tänäkin päivänä. Ketä Hitler voi tästä kaikesta syyttää? Ei ketään muuta kuin itseään. Tai Josef Stalin, mitä kaikkea hirvittävää hän sai oman kansansa keskuudessa aikaan. Minkälaista kärsimystä miljoonien ihmisten elämässä hän elää tänään. Ja ketä hän voi tästä kaikesta syyttää? Ei ketään muuta kuin itseään. Tai jos ajatellaan niitä ystäviämme, joita me ollaan autettu vuosien ja vuosikymmenien aikana tuolla kaduilla, monenlaisissa elämän solmuissa, alkoholin ja huumeiden kiroissa ja muualla, jotkut heistä saatuaan avun lähtivät takaisin ja jäivät sille matkalleen, kuolivat sillä seuraavalla reissulla, minne lähtivät. Ketä ihminen voi siitä syyttää? Ei ketään muuta kuin itseään. Tai jos ajatellaan kuningas Saulia, miten paljon Jumala hänelle uskoi, mitä kaikkea hän sai Jumalan armosta omistaa, kuinka hän tuhosi itse oman kutsumuksensa ja oman elämänsä. Lopulta hän yritti murhata Daavidinkin, joka oli antautuneempi ja jalompi Jumalan palvelija kuin Saul. Ja sitten kaikki tuhoutui. Saulkaan ei voi tänään syyttää ketään muuta kuin itseään. Tai myöhemmin Daavidia, kuinka Daavid lankesi, aiheutti suuren ahdistuksen itselleen ja lähimmäisilleen. Ja hänkin itse voi syyttää vain itseään. Tai Juudas Iskariot, joka oli epärehellinen, hän ei koskaan tullut totuuteen niin kuin muut opetuslapset. Hän oli epärehellinen, hän varasti sieltä rahaston hoitajana heidän kukkarostaan. Lopulta hän kavalsi Jeesuksen ja käsittämättömällä tavalla suutelemalla hän paljasti, kuka on Jeesus Kristus. Raamattu sanoo viimeisinä sanoina Juudaksesta, Juudas meni pois ja hirttäytyi. Ystävät, Juudas elää tänään. Hän muistaa kaiken tuon ja kantaa siitä omaa syyllisyyden taakkaansa. Ja ketä hän voi siitä kaikesta syyttää? Ei ketään muuta kuin itseään. Ystävät, me tarvitaan kipeästi Jeesusta Kristusta selvitäksemme itsemme kanssa. Jeesus tuli pelastamaan meidät meiltä itseltämme.
Eräs tarina kertoo miehestä, joka oli oman aikansa parhaita kahleiden takojia. Hän tiesi, kuinka kahleista vapaudutaan. Hän osasi sen tempun. Tiedättekö muuten, miten kahleista pääsee vapaaksi? Näitä kahlekuninkaita on maailmassa ollut ja on edelleenkin. Se on hyvin yksinkertaista. Kun ihminen on kahleidittu ranteista ja jaloista ja ties millä tavalla, hän irrottaa kaikki nivelet niin, että käsi menee ihan pieneen suppuun ja sitten hän vetää käden pois kahleista ja panee äkkiä nivelet takaisin. Ja näin ihminen voi pudota mereen. Hänet voidaan upottaa mereen näissä kahleissa ja nopeasti hän napsii nivelet auki, purkaa kahleet ja sukeltaa pintaan. Mitkään kahleet ei voi heitä pitää vangittuina. Mutta tämä mies tiesi, miten kahleista vapaudutaan, ja hän osasi takoa sellaiset kahleet, että niistä ei kukaan lähde ulos. Ja sitten hän joutui epäsuosioon kuninkaan kanssa ja hänet pannittiin linnaan, kahlittiin vankeuteen. Ja hän yritti vapautua siellä, koska hän tiesi mekanismit, mutta ei mitenkään onnistunut. Ja sitten hän lopulta huomasi, että hänet on kahledittu hänen itsensä takomilla kahleilla. Se on, ystävät, järkyttävää, että me itse ollaan kaikkein parhaita mestareita takomaan sellaisia kahleita, joista me itsekään ei osata vapautua. Raamattu sanoo, että petollinen on ihmisen sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen. Meidän oma sydämemme on petollinen meitä itseämme kohtaan. Meidän sydämemme huutaa, että minä, minulle, miksien minä. Voisi sanoa näin, että itsekäs on ihmisen sydän ylitse kaiken. Ja Jeesus Kristus rakkaudessaan tuli pelastamaan minut täältä minun itsekyydeltäni. Joku saattaa sanoa, että Suonto, älä saarnaa lakia. Tiedätkö, ennemmin taivas ja maa katoavat kuin yksikään lain kirjain katoaa. Ja miksi näin on? Koska Jumalan sana ja tämä Jumalan armollinen lakikin on annettu meille pelastukseksi. Siksi, että se pelastaisi meidät, meidän yhdeltä suurelta viholliseltamme, meiltä itseltämme. Siksi haluan sanoa, että rakasta Raamattua, rakasta Jumalan sanaa, rakasta totuutta yli kaiken, sillä sinä tarvitset sitä. Se voi varjella sinut kaikelta pahalta. Katsokaa, veljet, ettei vain kenellekään teistä ole paha epäuskoinen sydän, niin että hän luopuu elävästä Jumalasta, vaan kehoittakaa toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei teistä kukaan synnin pettämänä paatuisi. Se on, ystävät, meidän kaikkien tehtävä rohkaista toisiamme yhä uudestaan, ettei kukaan synnin pettämänä paatuisi ja tuhoaisi omaa elämäänsä, omaa tulevaisuuttaan. On, ystävät, valtava ihme se, että meitä tänäänkin rakastetaan. Me ollaan niin onnettomia, jokainen niin onnettomia. Meidän sydämemme on niin petollinen. On käsittämätöntä, että tällaista kurjaa Jumala niin rakastaa. Että hän haluaa pelastaa minut, minulta itseltäni. Että minä itse tuhoaisin omaa elämääni, omaa ikuisuuttani. Niin valtavasti hän rakastaa, että hän jatkuvasti haluaa neuvoa ja johdattaa ja varoittaa ja nuhdella, että vain kaikki päättyisi hyvin meidän elämässämme. Ja tämä kavala sydän, se on, ystävät, niin kavala, niin petollinen, että joskus on vaikeata käsittää sitä petoksen syvyyttä, jossa me voimme elää itsemme kanssa. Kerran eräs ystävä meni pankkiin ja hämmästyi, kun siellä oli kauhea mekkala menossa pankissa.
joku oli asiakkaista menettänyt hermonsa täysin ja haukkui virkailijoita ja raivosi siellä pankissa. Ja hän meni sisälle ja katsoi, että mitä täällä tapahtui, ja lopulta hän hämmästyksekseen huomasi, että sehän on meidän saarnaaja. Siellä se riehuu pankissa. Saarnamies, joka parannusta saarnaa joka sunnuntai ja kehottaa ja kasvattaa seurakuntaa, niin hän oli menettänyt täysi hermonsa. Eikä nähnyt siinä mitään vikaa. Eräs toinen, joka oli Jumalan valtakunnan työssä, hän onneton, menetti aina välillä hermonsa ja oli ihmiselle tyly ja kova ja pelasi omaa peliään ja ajoi itsensä ihan umpikujaan ja lopulta pois kokonaan Jumalan valtakunnan työstä. Hänen käyttäytymisensä ja toimintansa kristittynä oli niin ala-arvoista, että lopulta hän itse tuhosi oman tehtävänsä, oman kutsumuksensa. Ja kerran kun hänen kanssaan keskusteltiin, niin hän sanoi, että mitäs ihminen omalle luonnolleen mahtaa? Se oli hänen puolustuksensa. Minulla on oikeus olla tällainen. Tiedätkö, juuri siksi Jeesus Kristus tuli maailmaan, että me mahdamme. Sille minälle, sille itsellemme, joka on meidän vihollisemme. Me saadaan, ystävät, muuttua Jumalan armosta. Meidät on kutsuttu muuttumaan. Me itse tuotamme itsellemme suurta vahinkoa ja siksi Jeesus Kristus kutsuu meitä jatkuvasti muutokseen. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Ystävät, näiden kaikkien ihmisten kohdalla, joita tässä olen maininnut esimerkkinä, olisi ollut yksi yksinkertainen ratkaisu, ja se on muutos. Että ihminen vain suostuisi siihen, mihin Jumalan rakastava pyhä henki niin armollisesti meitä aina uudelleen neuvoo. Ystävät, tämä on uudistuksen päivä, siunattu uudistuksen päivä jälleen kerran. Jokainen päivä on sellainen. Me saadaan kasvaa Kristuksen kaltaiseksi päivä päivältä. Me saadaan yhä edelleen ja yhä uudelleen muuttua. Jumalan suuresta armosta. Kerran eräs ihminen soitti mulle ja hän esitti aikamoisia vaatimuksia meidän työtämme kohtaan, mitä meidän pitäisi tehdä ja kuinka tätä työtä pitäisi johtaa ja hoitaa. Ja kun mä en ihan heti ensimmäisenä innostunut kaikkeen, mitä hän siellä puhelimessa minulle lateli, niin hän sanoi kesken kaiken, että ettekö te tiedä, kuka minä olen? Nuo sanat kuvasi aika hyvin sitä, mitä tuon ihmisen sydämessä asui. Ja tiedätkö, sekin asenne ja sekin ajatus, se voi hiipiä niin monen Jumalan lapsen mieleen. Varsinkin silloin, kun me maailmassa ja maailman silmissä olemme jotakin. Olemme jotakin arvostettua. Me kuvittelemme, että tässä hengellisessä maailmassakin me olemme viisaita ja todellisuudessa me saatetaan olla todella tyhmiä ja yksinkertaisia. Tämä ihminen petti itseään. Jälleen kerran hän petti itseään. Petollinen on ihmisen sydän ylitse kaiken. Hän luuli itseään kypsäksi Kristuksen seuraajaksi, mutta hän oli vielä pieni lapsi. Hänen ajatuksensa ja ideansa oli hänen omasta päästään, ei Jumalan antamia. Eikä niissä ollut mitään arvokasta, vaikka hän itse niin kuvitteli. Ystävät, meidän ylpeytemmekin, se on ristiinnaulittu kolkatalla, se kuuluu sinne. Me olemme hänen kanssaan ristiinnaulitut ja se on äärettömän tärkeä totuus, joka pitäisi koko ajan kantaa meitä eteenpäin. Jeesus Kristus on kuolemansa kautta vapauttanut meidät näistä ylpeyden ja itsekkyyden kahleista. Ja siinä meidän tulisi elää, siinä tilassa ja siinä tietoisuudessa. Ystävät,
Me emme ole yhtään mitään, kukaan meistä ei ole mitään. Me olemme vain armosta pelastettuja. Sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii. Voi kuinka kauniita ja varjelevia nuokin sanat on, kun me vaan otetaan ne vastaan ja eletään niiden mukaan. Ja kuinka kauniita on ne Jumalan lapset, jotka on nöyrtyneet ja murtuneet pieniksi ansiottomiksi Jumalan palvelijoiksi. Kuinka mahtavaa on heidän kanssaan työskennellä, kun tuo nöyryyden henki, Kristuksen henki on saanut vallata ihmisen. Ja ihminen ei ole enää korottamassa itseään, vaan nöyrästi palvelemassa Jumalaa. Tiedätkö, on niin siunattua elää nöyrien ihmisten kanssa. Ja on niin raskasta ja ahdistavaa elää ylpeiden, itsekeskeisten ihmisten kanssa. Ylpeä ihminen karkottaa ihmiset ympäriltään, mutta nöyryys vetää puoleensa. Ja siihen Kristuksen kaltaisuuteen meitä kutsutaan ja kasvatetaan. Se on meidän ihana etuoikeutemme saada olla Kristuksen kaltaisia, saada olla arvottomia ihmisinä ja korottaa Kristusta. Ja siinä todellisuudessa Jumala itse toimii. Kerran eräs, hänkin oli Herran palvelija, hän sanoi mulle näin, keskusteltiin jonkun aikaa työstä. Niin usein käy, kun erilaisia Jumalan valtakunnan työntekijöitä kohdataan ja ne on mielenkiintoisia, tärkeitä keskusteluja. Ja sitten hän kesken kaiken sanoi mulle, että minä en halua olla mikään Messias. Se kuulosti varsin nöyrältä ajatukselta. Messias-kompleksi on sellainen ilmiö, joka on tässä kristillisessä maailmassa. Ihmisellä saattaa olla kuvitelma, että hän on ikään kuin Messias. Hän ratkaisee kaiken, hänellä on vastaus kaikkeen. Hän on se, jota tämä maailma tarvitsee. Kun minä tulen, kun minä saarnan ja kun minä teen ja kun minä rukoilen, niin silloin kaikki muuttuu. Ja tällainen Messias-kompleksi on aivan todellisuutta. Ja siihenkin meidän petollinen sydämemme haluaa ihmistä johdattaa. Mutta tämä mies oli toisenlainen. Hän sanoi, että hänellä ei ole mitään messiaskompleksia. Ja se kuulosti varsin nöyrältä, mutta totuus oli aivan toinen. Hän oli nimittäin mies, joka oli aika veltto Jumalan palvelijana. Ja samaan aikaan hän oli kateellinen niille, joita Jumala käytti ja jotka menivät eteenpäin ja menestyivät siinä omassa kutsumuksessaan. Ja sen sijaan, että hän olisi kohdannut todellisuuden, oman heikkoutensa, oman laiskuutensa ja velttoutensa ja oman kateutensa toisia kohtaan, hän leimasikin muut ihmisiksi, joilla on Messias-kompleksi. Mutta minä olen nöyrä ja vilpitön, pieni Jumalan palvelija. Ja sillä hän kuittasi oman laiskuutensa ja velttoutensa. Se oli syvä valhe, itsepetos, jossa tämä Jumalan palvelija eli. Petollinen on ihmisen sydän ylitse kaiken ja pahanilkinen. Eräs toinen melkein samoilla sanoilla kommentoin kerran, kun juteltiin, tapasi hänetkin aivan yllättäen vuosia, kymmeniä vuosia aikaisemmin oli hänen kanssaan tehnyt Jumalan valtakunnan työtä. Ja hän oli ollut väkevästi Jumalan käytössä, nuori mies, josta monet ajattelivat, että hänestä tulee todella väkevä Herran palvelija, että hän oli jo nuorena niin voideltu ja hänellä oli sellaista hengellistä viisautta, jota harvoilla oli, sellaista rohkeutta ja uskon henkeä, jota monet muut mun ikäiseni saattoi vain kadehtia. Mutta sitten hän lankesi. Synti vei mukanaan. Hän teki vakavia kompromisseja elämässään ja valitsi täysin toisen tien, eksyi totuudesta, tekee edelleen jonkunlaista Jumalan valtakunnan työtä, mutta ei enää seuraa Kristusta vilpittömällä sydämellä.
kun tapasi hänet, niin hän totesi elämästään, että minulla ei ole enää mitään messiaskompleksia niin kuin oli nuorena. Sekin oli täysi itsepetos. Sen sijaan, että hän olisi kohdannut sen totuuden, että metsään on menty. Itse olen tuhonnut oman kutsumukseni, oman palvelustehtäväni. Olen täysin sokea vain omien virheitteni tähden. Ja minun täytyisi tehdä parannus, että Jumala voisi vielä ilmestyä ja toimia kauttani. Sen kaiken hän kuittasi toteamalla, että kaikki se hyvä, mitä Jumala elämässäni oli tehnyt, oli pelkkää omaa messiaskompleksia, josta nyt olen vapaa. Tätä messiaskompleksia, ystävät, on eräs ihminen ja monikin tänäkin päivänä sanoo olevansa Raamatun ilmoittama ja ennustama säkkipukuinen todistaja. Niitä löytyy monista seurakunnista, väitän niin, ja vielä enemmän niitä löytyy psykiatrista sairaaloista. Ihmisiä, jotka itse petoksessaan menevät niin pitkälle, että ajautuvat sellaiseen epätodellisuuteen, että kuvittelevat olevansa messiaita ja ovat todellisuudessa katkerasti eksyksissä. Monia niistä on noussut ja parantunut ja uudistunut, ja siihen ei tarvita monta kertaa mitään muuta kuin syvä nöyrtyminen Jumalan edessä, ihmisten edessä. Minä en ole mitään. Vain Jeesus Kristus on suuri. Moni ihminen tänään, ystävät, sanoo, että väärässä mielessä, että minä en ole ihmisenä minkään arvoinen. Moni on syvässä masennuksessa sen takia, että kokee itsensä niin arvottomaksi, niin turhaksi. Ja sekin on valhe. Tiedätkö, Raamattu kertoo sinulle, minkä arvoinen sinä olet. Sinä olet kalliisti ostettu. Sinä olet Jumalan lapsi, Kristuksen kanssa perillinen. Sinä tulet kerran tuomitsemaan enkeleitä. Et siis mikä tahansa mitättömyys Jumalan silmissä, Kristuksen valtakunnassa. Raamattu kertoo, mitä Jumala sinusta ajattelee. Ja vaikka sinä et itsessäsi ole mitään erinomaista, hänen suunnitelmissaan ja hänen lunastamanaan, sinä olet äärettömän arvokas ja äärettömän rakas. Ja kun me sanomme itsellemme ja masennumme ja murehdimme omaa mitättömyyttä, minä en ole minkään arvoinen, turha ihminen, niin tiedätkö, joku valehtelee sinulle. Sinä itse valehtelet itsellesi. Toki kyllä siihen tulee moni muukin valehtelemaan. Joskus toiset ihmiset, joskus perkele kuiskaan korvaamme, mutta se on kaikki valhetta. Ja tiedätkö, tuo valhe, jos me siihen oikein uppoudumme ja itse sääliimme, se voi tuhota meidän elämämme. Se voi tuhota meidän kutsumuksemme, tulevaisuutemme, jos Jeesus Kristus ei tältäkään valheelta saa pelastaa meitä. Jeesus Kristus haluaa nostaa meidät terveellä itsetunnolla Kristuksen seuraajina, synnit anteeksi saaneena, Jumalan palvelina, Jumalan valittuna, astumaan siihen joukkoon, joka kulkee voittajana perille taivasten valtakuntaa. Ei se ole mikään itsesäälissä rypevä joukko, vaan se on joukko, joka uskoo Jumalaan, joka on täynnä Kristuksen voimaa. Ja todellisessa nöyryydessä vaeltaa kohti täydellistä voittoa. Siihen me, ystävät, kuulutaan. Ja kaikki se itsesääli, joka joskus minuakin on vaivannut ja yrittänyt nujertaa, se täytyy laittaa sinne ristille. Meidän täytyy hyväksyä totuus, minkä Jumala on sanassaan meille ilmoittanut. Meidän täytyy vahvistua Kristuksessa. Meidän täytyy uskoa se, mitä on kirjoitettu. Sillä ei ole mitään muuta totuutta sinusta olemassa kuin se, mikä on kirjoitettu Jumalan sanan lehdille. Olin äskettäin USA:ssa ja sain seurata siellä mielenkiinnolla sikäläistä politiikkaa ja myöskin presidenttien maailmaa.
ja heidän historiaansa. Siinä ihan lähellä on Ronald Reaganin kirjasto ja kävin siellä jälleen kerran ja tutustuin Reaganin taisteluun ja elämään. Ja täytyy sanoa, että Amerikassa politiikka on aika rankkaa. Amerikan presidentti on todella haukuttu ja vihattu ja monella tavalla pilkattu. Ja jos Amerikan presidentti pienistä iskuista jatkuvasti vajoaisi kyyneliin ja itsesääliin, niin ei hän kykenisi tuota tehtävää tekemään maailman keskeisenä johtavana presidenttinä. Hänen täytyy olla todella luja ja vahva kaikkien niiden iskujen keskellä ja täyttää tehtävänsä. Ja ystävät, niin on kaikessa tässä elämässä, niin on Jumalan palvelijoillakin. Meitäkin murjotaan tässä maailmassa. Me saamme iskuja, me joudumme pettymään itseemme ja toisiin. Meitä pilkataan lehtien palstoilla, mutta ystävät, meillä ei ole varaa vajota itsesääliin ja masennukseen missään tilanteissa. Sillä me ollaan voittajia Kristuksessa ja meidän täytyy ryhdistäytyä ja kasvaa sanan mukaan, niin kuin Raamattu sanoo. Kasvu merkitsee joskus kipua. Jumala sallii meille erilaisia kivuliaita tilanteita. Niiden kautta hän kasvattaa meitä. Niin kuin pieni lapsikin, kun pieni lapsi kasvaa, kun hampaat kasvaa, niin lapsi itkee. Kun keho kasvaa, niin siinäkin on särkyä ja kipua. Saatika sitten, kun lapsi kasvaa henkisesti. Siinä on monta kolaria ja monta kipupistettä. Niiden kautta on kasvettava aikuiseksi. Ja näin on meidänkin Jumalan lasten kohdalla. Se tie, mikä meidän eteemme on avattu, ystävät, se on suora tie. Se on sanan perustalla suora tie, mutta me ihmiset teemme siihen mutkia. Ja niistä mutkista Jeesus Kristus haluaa meidät pelastaa. Siksi rakasta sanaa ja ymmärrä, että sana on annettu sinulle pelastamaan sinut. Sinulta itseltäsi. Kerran olin yhdessä hengellisessä tilaisuudessa ja se oli aika dramaattinen, yksi dramaattisimpia kokouksia, missä olen ollut. Nimittäin kokouksen johtaja nousi esille ja sanoi, että täällä joukossamme on varas. Ja nyt me kaikki hiljennymme rukoukseen, kaikki painamme päämme alas. Pyydän sinua, joka olet syyllistynyt varkauteen, Jumalan kasvojen edes. Jumala tietää sinun syntisi ja hän haluaa, että tänään tunnustat sen. Kysymys on sinun sielustasi. No me kaikki painettiin päämme rukoukseen ja minäkin olin siinä pitkään hiljaa. Kukaan ei noussut tunnustamaan syntiään ja mä olin jo ajattelin, että jos mä olen vahingossa varastanut. Mä en ole huomannut itsekään, että varmasti se olen minä, kun kukaan muu ei tunnusta sitä. Mun yliherkkä omatuntoni alkoi jo vaivaa. Mä kelasin elämään, että missä vaiheessa mä olisin saattanut varastaa. Voi siellä olla joku asia, jonka mä oon vaikka kirjan lainannut joltain ja en ole palauttanut vielä ystävälleen takaisin. Että josko Jumala on minuun tarttunumassa tällä tavalla ja nyt on minun kohtalostani kysymys sydänpamppaille. Mä odotin, että jos joku toinen nousisi ylös, kukaan ei noussut. Ja siitä kokouksesta itse lähdin vähän hämmentyneenä ja tuskastuneena. Olin sellainen nuori, polvenkorkunen, uskovainen, vähän kokenut tätä elämää. Ja jäin ihmettelemään tuota tilannetta ja kyselemään jopa, että oliko se kaikki totta. Sitten tuli seuraava kokous ja kokouksen johtaja sanoi, että ennen kuin tilaisuutemme alkaa, niin täällä on eräs veli Matti Möttönen ja hän haluaa pienen puheenvuoron käyttää ennen kuin aloitamme tilaisuuden. Hän nousi sinne ylös ja kertoi, että minä olin se varas. En vain uskaltanut tunnustaa viime kerralla. Minä olen varastanut. Ja niin hän luovutti varastamansa omaisuuden takaisin. Hän oli Jumalan palvelija. Ei missään päätoimissa Jumalan valtakunnan työssä, mutta aktiivinen kristitty, joka halusi kaikkien mielestä seurata Herraa. Kukaan ei jaksanut edes kuvitella, että hän kantaisi sellaista omalla tunnollaan. Tiedätkö, varkauskin voi olla seurakunnan keskellä. Varkauskin ja varaskin voi elää
koskaan kohtaamatta syntiään, vääryyttään. Ja jos ei sitä kohtaa Jumalan armosta, niin voi kulkea sillä pimeällä tiellä seurakunnankin keskellä vuosia, eikä koskaan pääse sisälle totuuteen. No tämä mies pääsi Jumalan armosta, hän teki syvästi nöyryyden, tunnusti rikoksensa ja sai anteeksi, itki omaa tilansa ja lähti muuttuneena miehenä jatkamaan matkaa. Hän tarvitsi tuota. Ajatelkaa, mikä valtava Jumalan armo, mikä valtava Jumalan rakkaus, että hänet sillä tavalla murrettiin ja nöyryytettiin, että hän puhdistui, että hän kohtasi todellisuuden ja sai alkaa elämään totuudessa. Voi mikä valtava armo. Jumala olisi voinut yhtä hyvin heittää ulos väsyneenä ja kyllästyneenä, mutta Jumala armahti ja pelasti hänet. Kerran keskustelin yhden pastorin kanssa ja hän kesken kaiken hän totesi omasta työstään ja elämästään näin, että kaikki tykkäävät minusta. Se oli ihan kiva uutinen. Hän oli kaikkien rakastama ja kaikki, riippumatta siitä, mistä kristitystä oli kysymys ja mitä he ajattelivat, niin tästä pastorista kaikki pitivät. No hänessä ei sinänsä ollut mitään vikaa, enkä nyt sano näin. Mutta tiedätkö, monille ihmisille on hyvin tärkeää, että me ollaan kaikkien suosiossa. Että kaikki rakastaa meitä ja kaikki tykkää meistä. Me voidaan kokea inhottavana ja ristiriitaisena se, että meillä on ongelmia joidenkin ihmisten kanssa. Jotkut eivät ole meidän kanssamme samaa mieltä. Ja lopulta, tiedätkö, me saatetaankin olla hirveässä liemessä. Sillä elämä on sellaista, että jos sä yhdelle kumarrat, niin toiselle sä kuitenkin pyllistät. Ei voi olla kaikille mieliksi ja vaeltaa selkä suorana ja totuudessa. Tämän päivän ristiriita tässä kristillisessä maailmassa, erityisesti kirkossa, on siinä, että me emme voi olla samaan aikaan maailman suosiossa ja Jumalan suosiossa. Äläkä odota sitä Jumalan lapsena, Kristuksen seuraajana, että kaikki tykkäävät sinusta. Älä yritä luoda sellaista maailmaa ympärillesi, sillä se jos mikä on valheellinen maailma, ja siinä äkkiä elä täydessä itsepetoksessa. Jos kaikille kumarat ja kaikille olet mieliksi, niin et voi olla Kristuksen seuraaja. Jeesus sanoi, että jos he ovat minua vihanneet, niin he teitäkin vihaavat. Jos he ovat minua vainonneet, niin he teitäkin vainoavat. Jeesus sanoi, että hän ei tullut tuomaan maailmaan rauhaa, vaan sodan. Kristuksen seurakuntaa vastaan on aina noustu ja tullaan aina nousemaan. Me ei koskaan voida vaeltaa niin, etteikö kukaan meitä vihaisi, kukaan meitä arvostelisi ja syyttäisi. Se, että meitä tänään haukutaan ja pilkataan, on vain merkki siitä, että Suomessa on edelleenkin todellinen Kristusta seuraava seurakunta, joka uskoo Jumalan sanaan, joka rakastaa Jumalaa ja vaeltaa nöyryydessä. Siksi täällä on sellainen meininki niin kuin on. Ja kiitos Jumalalle siitä. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmäin pyyntö, elämän korskeus, se ei ole isästä, vaan maailmasta, ja maailma katoaa ja sen himo. Tämän maailman himo katoaa, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Jeesus Kristus on tullut pelastamaan meidät kaikesta selkärangattomuudesta. Omassa voimassamme me ei selvitä tästä, mutta Pyhä Henki antaa sinulle voiman siihen. Siksi sä tarvitset kipeästi Jeesusta selvitäksesi itsesi kanssa tässä ajassa ja tässä maailmassa.
Raamattu sanoi, ettei kukaan voi sanoa edes, että Jeesus Kristus on Herra, paitsi pyhässä hengessä. Ei sinun tarvitse omassa voimassasi olla Kristuksen todistaja. Pyhä henki antaa sinulle sen voiman, kun vainat lähellä Kristusta. Ja sun ei tarvitse tehdä kompromisseja. Jeesus Kristus, ystävät, on niin hyvä, niin ihmeellinen, että meidät, joiden sydän on niin petollinen ja niin kiero meitä itseämme kohtaan, meidät hän on tullut pelastamaan meiltä itseltämme. Hän on antanut meille sanansa, hän on antanut meille henkensä, että meidän ei tarvitsisi tehdä virheitä, vaan me saisimme vaeltaa suoraan perille taivasten valtakuntaan. Tällainen oli One Way-lähetys tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Toivottavasti nähdään viikon kuluttua. Oikein siunattua viikkoa. One.